Joo, otetaan tähän vielä iltapäivitystä. Kiireistä on ollut tänne. Tuossa tein tuohon, eli nythän en ole pilikillä en ole käynyt, mutta tuota jokkeni, mikä mulla tuossa takapihalla on tuo joki mennyt tuosta ohi, niin siihen te reijä, niin tuommoinen pulahti sieltä. Tein vaan huvikseen avannon ja koettelin pikkusen siinä. Niin, tuommoinen pulahti, tämä ilmeisesti salakka. Se ei kuore minusta, jos minä epäilen, että tämä taittaa olla salakka tämä kala. Tuomostahan siinä on kuhathan niitä. Tuostakin saattaa itse asiassa, kun siinä kyllä niitä kuhia silloin keväällä ja kesällä saa niin paljon, niin siinä saattaa niitä kuhia olla, minä eppälen tuossa, että voisi tuostakin koetella. Mutta nyt on tosiaan niin pari päivällä on semmoista myrskyä, että niin katsi on tuolla Ruotsin laivallakin ollut se myrsky, niin 12 metrin aaltoja ollut, niin ei tuolla ole. Mutta samaan tien, kun se tuossa nyt on ilma parannut, niin minä lähden pilikille. Sitä niin kovasti on tuossa kyselty, mutta tuosta täytyy tuosta Blackfeedin puhelimesta sanoa, niin vaan nyt sen verran pitkä ollut mulla käytössä, että Kiinasta tilautus puhelimessa 80 € tai $82 5,5 tuuman näyttö 16 kikkoa muistia blä, niin ei voisi antaa kuin 5x5 tuolle puhelimelle. Että ei ole niinku. Jaa, sitä on kahvilla, pitää laittaa uudet kahvit tippumaan. Että ei ole tosiaan niin jotta preeko tässä. Ja se preekosarjahan jatkuu sillä lailla ainoastaan, että jos joku lähettää mulle nyt niitä preekon tuotteita, niin silloin niitä tuhottaa. Silloin minä tuhon ne tuossa. Että ei niitä tarvii lähettää tuonne niin kuin joku ehdotti tuonne, mikä se on se hydraulic press sännel. Mikä sännel se on. Eihän minun sinne tarvitse niitä lähettää tuhottamassa, kun mulla on itsellä tuossa semmoinen prässi, kun se halako tipahtaa päälle, niin se räjähtää koko. Sehän niinku suorastaan niin räjähti atomeen se keeti. Mulla löytyy tuolta vielä isompaa pölliä, mitä minä tuolta puolta, niin minä sitä siinä lähtöä preekota nimittäin. Voi minä kyllä vittuullessa joskus itsekin ostaa. Ihan vaan vittuullessa ostaa jonkun preekon tuotteen tuhottavassa. Mikä minä tuhoan, kun se on niin paska merkki oikeasti, että minä ihan niinku. Mulla on vaan yksinkertaisesti palohermo siihen reikkoon sillä. Minä sen HD-kamera ostin, niin se riitti mulle. Siitä päivästä lähti minä pietin, että kaikki preikot tuhoutta. Jokuhan sanoi sitä, että no voi kun sinä nyt lahjoituksen hajotit. Joku lahjoitti, niin kyllähän ne pojat on se ihan sitä varten lähettänyt tänne, että se pistetään paskas. Kyllä kaikki tietää se, että eihän kukaan mulle preikkoa muuten edes lähettäisi, että ne tietää, että minä inhoan sitä tuotetta. Siksi ne lähettää niitä. Niin. Katsotaan, milloin seuraava jakso tullut, mutta se tullut silloin, kun tullut seuraava preikon. Niin. Näin nikkästi. Multa löytyy tosiaan semmoista pölliä, tuolta niin isoa pölliä, kun minä tuota puuta sen laitan sen siihen ja se kahden pöllin välleen jääpi, niin näistä se räjähtää nimittäin perekon tuot. Saatana. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Tämmöistä pientä tuumailua ja paljonko se kello on nyt? 9. Poikakin rupesi tuossa äsken muista nyt nukkumaan ja iltaunille tuossa ja hyrpätä tuossa iltakahvit vähän ja äsken kävin katsomassa tuossa Tremorgearin Twitchiä, kun se Twitchissä pelasi. Itse ei ole kyllä tullut pelillä tuo paskan vertoon, että ei ole niinku. Ostihan minä sen Battlefieldin, mutta ei vaan jaksa. Minä olen liian vanha semmossa. Tai minä nyt liian vanha on, mutta kun ei kiinnosta. Kyllä se tuonne kalapuolelle vaan vettää tuonne kalastukseen se kiinnostus, että sinne minä se aikani sitten kulutan, kun mitäs tiellä ollaan tekemässä? Katsotaan ihan valon kanssa, kun nää. Tiellähän ollaan homoustelemassa. Mennäänpä tästä. Nyt on jo niin pimmeitä, nyt tullaan tänne.
tietokonehuoneeseen. Tietokonehuoneessa rykästän tuosta tietokone päälle. Noi. Jokuhan kysyi sitä, että onko mulla tallessa noita videoita, niin jokainen video on melkein mulla niin tallessa, mitä minä olen tänne upannut tänne YouTubeen. Että tuota, kovalevytillä on helvetisti kyllä vienyt se, kun kyllähän sillä muutama video on 1000, paljonko sillä mulla olisi. 1000. On niitä 1200. On mulla 1200-1300 on konnilla, että mulla löytyy myös semmoista materiaalilta konnilta, mitä minä en ole ikinä julkaissut. Että tuota, joskus minä saatan julkaista semmoista materiaalia tuota vanhalta ajalta, mitä ei ole ikinä vielä julkaistu. Ja tuota, pitää katsoa joskus, jos kehittelisi niistä jotta. Ne on vaan jäänyt jotain niin silloin, kun jossain vaiheessa, niin sillä, että ei ole vaan tullut laitettua. Ja mutta materiaalia on paljon myös. Mutta eikä, että mulla on tässä muuta. Paskan jaamista. Ihan tämmönen perus paskan jaamisvideo. Pientä lässytystä. Mutta minä pyssätän tähän, niin ei mene.